Musta esimerkiksi verotus on oikeastaan niin kuin nopein ja helpoin tapa tasata niin kuin tuloeroja ja hyvinvointieroja ihmisten välillä. Ja kyllähän se on iso arvovalinta. Me demarit sanottiin, mä esimerkiksi kun ihmiset torilla tuli kysyä, että lupaanko se mulle veroalennuksia, niin mä sanoin, että mä oon esimerkiksi hyvätuloinen ihminen, että mun mielestä me, jotka ollaan nyt hyvätuloisia, voitaisiin maksaa vähän enemmän veroa, jotta ne, joilla on pieni palkka tai pieni eläke, saisi vähän enemmän kuussa käteen. Ja se olisi musta paitsi oikeudenmukaista, niin se olisi myös talouspoliittisesti järkevää tässä tilanteessa, että saataisiin kotimainen kulutuskysyntä kasvua ja niin edelleen. Mutta tämä on nyt tässä tunnitaan tämä oikeudentaju. Tässä meillä on Suomessakin käytetty aika isoja puheenvuoroja elinkeinoelämän huipulta viime syksynä moneenkin kertaan, että nyt pitää olla palkkamaltti ja ihmisten pitää luopua etuisuuksista, mutta ei meidän. Että tässä on selkeästi niin kuin ollut oma oikeudentajukin koetuksella, että ne, jotka on vaatinut niin kuin näitä nollakorotuksia ja sosiaaliturvan leikkauksia, palkkojen leikkauksia, on itse hyvä osa siihen, jotka ei joudu koskaan miettiä sitä, että onko mulla varaa ostaa huomenna bussivirkko, että pääsen töihin, tai onko mun lapsella polkupyörää tänä keväänä, kun kaikki mun lapsilla on, ja niin edelleen, ja niin edelleen. Et meillä on kuitenkin, tai mitä tapahtuu meidän perheessä, jos pesukone menee rikki, kun ei varaa ostaa uutta. Et on tosi suuri määrä suomalaisia, jotka elää tällaista arkea, että yksikin pieni ongelma voi niinku murentaa koko perheen talouden. Ja jokainen voi sitten miettiä, että millaista on kasvaa lapsena esimerkiksi sellaisessa perheessä, jossa se koko ajan tunne tavallaan niinku sitä huono-osaisuutta verrattuna niinku muihin sun ikätovereihin esimerkiksi. Se on aika raaka elämä. Uskotko sä, että tämä hallitus haluaa lisätä tuloeroja? Kyllä mä uskon, että haluaa. Siis siellä on kaikki tässä uudessa tulevassa hallituksessa ei halua ehkä, mutta siellä on vahvoja sellaisia voimia taustalla, jotka näkee tuloerojen kasvun toivottavana sen takia, että se tavallaan niin puolustaa sitä taloutta, josta he on kiinnostunut ja edistää niiden yritysten asemaa, joiden asialla he on. Suomessa puhutaan aika vähän tästä, mutta eihän se niin ole, että kaikki on politiikassa ajamassa niin kuin pienten ihmisten ja yksinhuoltajaäitien ja kaupan kassojen asioita. Vaan siellä on sellaisiakin, jotka ajaa suurpääoman asioita, jotka ajaa yksityiset terveysyritysbisneksen asioita ja niin edelleen, niin edelleen. Ja nyt siellä hallituspöydässä istuu poikkeuksellisen paljon sellaisia, joiden intressiryhmät on jossain muualla kuin vantaalaisen lähiön K-Marketin kaupan kassan asiat. Ja kyllähän se tulee näkyä totta kai siinä politiikassa, mitä tehdään, se on ihan selvä.